Hei kaikki ja tervetuloa tänne Finsk Fitness-tunnille. Tämä tunti on omistettu General Koskenkorvalle. Olet paras general ikinä. No niin, nu kör vi tjejer och vi hang välkommen. No niin, nyt lähtee. Eli ensimmäinen liike on, tehdään vähän kyykkyjä, että saadaan hyvin lämpö päälle. Pitää vähän lämmitellä, niin jaksaa sitten tänään kunnolla bilettää, kun mennään ulos. No niin, sitten seuraava liike. Polvia kunnolla ylös. Voi myös vähän hyppiä. Just. No, kaikki valmiina. Hyvä. Sieltä lähti jo oikea liike. Eli polvia vaan kunnolla ylös. Ja kädet ihan. Noin. Hienosti sujuu tytö. No niin, hyvä. Ota vähän taukoa juoda vähän tätä terästettyä fluksia. Fitness! Kyllä, tää on Finsk Fitness Plus. Se on se juttu.